mä stressaan sikana. No niin, muakin, koska mä okei, okay, no niin. Tervetuloa Janne Kela Kellan. Kellan homma. Mulla on okei. Okay. Tervetuloa Järre... Tervetuloa jälleen kerran homman nimen pariin. Nyt meillä on erittäin relevantti tapa arpua tämä, nimittäin jokainen kirjoittaa nytten erilaisia Pokemonia tähän. Meillä on minuutti aikaa ja se, joka kirjoittaa eniten, selviää. Se, joka kirjoittaa vähiten, joutuu tekemään hommia. Tää on epäreilu, koska mä oon pelannut vähiten Pokemon Go:ta. Aikaakaan nyt. Mitä? Tuukka Semmonen. Eli se, kuka kirjoittaa eniten Pokemonia tähän lapulle, ei joudu tekemään tehtävää. Tiedän, tuntien suhteen sä kirjoitat vaan monta kertaa siihen Pokemon. Muutama risu! 3, 2, 1, 0! Mä menin ihan lukkoon tässä lopussa, rupesin oikeesti. No niin, mä luottelen ekana. Articuno, Bulbasaur, Charmander, Ivysaur, Charizard, Pikachu, Raichu, Drowsy, Pidgey, Pidgeot, Pidgeotto, Abra, Vaporeon ja EV. Mut siinä oli. Oliko sulla näissä Norlaxia siellä? 14. Jes, Ani. No mä kirjoitin tähän vaan eniten Pokemoneja. Ja mun mielestä silleen niinku... Mun mielestä mä voitin tän silleen periaatteessa. Okei. Okay. Slowpoke, Slowbro, Pikachu, Chimchar, Infernape, Clefairy, Paras, Kabuto, Aerodactyl, Squirtle, Charmander, Vaporeon, Eevee, Jynx, YKKone, Viiku, C89, Yto, Kato, Koto, Neto. Ja se ois, sulla oli 14, ja se ois mun mielestä silleen, että... Mä Anni tekee tän tehtävän. Te molemmat hävisitte. Tää toimi viime kerralla. Häh? Tää toimi viime kerralla. Mikä? No mä oon nyt niinku... Piti kirjoittaa eniten Pokemoneja, mä kirjoitin ja mua tälleen syrjitään. Pyydä apua. Apua. Mitä sä tarvit? Sä et saa. Eli tämmösiä tosi perus arkisia hommia tässä kaupungilla. Hypitään naruja, pistetään nauhoja kiinni ja... Sähän voisit ihan pyytää apua niinku maailman järjettömimmissä asioissa. Niinku, et voitteko te auttaa mua saamaan nää housut alas? Okei, no niin. Kiitti moi. Hei, anteeksi. Mä tarvitsisin teidän apua. Voisitteko te vähän aikaa pyörittää tätä mulle silleen 10 hypyn ajan? Miks? Tää on aika vaikea tehtävä nimittäin. Harmi, kukaan jää tommoseen. Misku! Ha! Ha! 2, 3, 4. Oho. No niin, eihän se nyt sen vaikeampaa sitten ollutkaan. 8, 9, 10. Apua! Milloin mä menen pois? Yes! Kiitos paljon. Arvostan apuanne. Bondake. Summeri BDSM. Hei jäbät. Mä tarvitsis apua, kun mulla on toi ranne mennyt poikki. Mun kengännauhat on auki, niin voisiks joku vähän auttaa mosikkaa? Kiitos paljon. Oi, kiitos paljon. Kiitos, että... Ai! Kiitti. Onks tää nyt se niinku, mitä sä leikit pienempänä? Joo. Mä muistan, kun iskä aina pisti mut patteriin kiinni. Can you guys help me a bit? Because I'm trying to solve the meaning of life, so... Can you tell me what is the meaning of life? Helikopteri. 42. That's the meaning of life. I think I've seen that movie. I guess. Thank you very much. Mitä sä teit äsken? No mä laitoin jengi pyörittää mulle hyppynaruja ja laulaa se mulle. Joo, sit kengän nauhat solmittiin. Se meni kysyin noilta englanniksi elämän tarkoitusta. Ne sanoi, että se on 42. Sit mä olin vaan silleen okei. Okay. Moikka. Toi on ihan kauhean niinku, tommonen mysteerinen. On... Niin onkin. Vastaus on 42. Joo, elämäntarkoitus on 42. Oliks se niinku kolmenumeroinen? Hyi. Se on Kannelmäen postikooli, sitähän se meinas. Kannelmäki on elämä. Hyväksykää jo tää mun homma. Joo, homma hoidettu. Hyvä.